meikäläisen nimi on Jon Laksi ja tervetuloa uuden videon pari tai video aina on, että me näemme taas. Joo. Joo, mä olen nyt kämpillä. Niin kuin te näette. Eri tausta. Ja joo. Kävin tänään Kukkokulmassa tilaamassa kebabrulla. Ja joo. Toivottavasti on oikea rulla. Ei ole mitään auto, jos on rulla. Joo, tuli just äsken taksin kanssa kämpille. Joo. Ai niin jo. En muistanut, että pari on näin vidos. Täytyy tota suoristaa paria. Ehkä huomenna. Tai jotain. Tai niin kuin ennen nukkumamenoa. Vois suoristaa. Huomenna. Täytyy. Muista ottaa tää mukaan. En tiedä miksi, mutta haluan vain. Joo. Näin on. Nyt ollaan kämpillä tämä viikko. Ja sitten viikonloppuna varmaan taas äitillä. Joo. Voisi ehkä tehdä toukokuussa ainakin 3 kertaa menossa äidille. Eli tämä ja seuraava ja sitä seuraava. Et joo. Millen Nurmisen keikka viikonloppuna en mene äidille. Jolla sitten menee keikan jälkeen, mutta en mä tiedä, onko se mitä järkeä, mutta joo. Mutta joo, mä alan nyt hotkimaan, eli syömään kebabrulla. Nähdään taas, se on moro. Tilaa. Nyt on toukokuu, niin tilaa. Tilaa.